Päivää kaikille. Ja Päivää, nyt olisi päivää. Taas unboxausta. Ja nyt olikin tullut tuolta Hongkongista. Kwa Wan Post Officesta Hongkongista tullut EBIN lähetys. Nyt on jotain eeppistä. Ja tää on Mini in the Boxista. Toivon mukaan on sieltä, en tiedä sitten mikä. Onko sieltä jotain muuta tullut, mutta katsotaan, mulla on sakset tässä, mutta saadaanko tää auki tästä. Mitä täältä paljastaa? Kato, kyllä sen saa auki. Tuolla on lähetyslista, se saa jäädä sinne. Ja mitä täältä tulee? Tämmönen. USB 3.0. Tää on muistikortin lukija. Ja kävi tommoset speksit. Kävi sillä viisi, että tuossa oli ristakameran kuvia piti saada iPadiin ja oli tämmönen vähän samantapainen, mutta semmonen 2 euron vai olikohan alle 2 euron hintainen. Ja kun SD-muistikortissa on se semmonen pieni näppä, josta sen saa sen sen, onko se nyt sitten kirjoitussuoja, se ettei se lukee, mutta ei kirjoita siihen päälle, niin se lukija ei sitä niin kuin sitten oikein tunnistanut sitä asentoa. Se tietysti siellä oli se joku semmoinen pinni ja se oli vääntynyt ihan solmuun siellä. Ja tilasin nyt sitten, onkohan täysin 3 euron vai 4 euron hintainen, mutta tämän pitäisi olla vähän fiinimpi malli sitten kuin se vempula. Kyllähän sillä vanhalla lukee voi, mutta sillä ei voi sitten alustaa sitä korttia, eikä voi pyyhkiä sitten, kun iPadissäkin on se toiminto, että kun ne kuvat tuodaan, niin sitten se kysyy, että poistetaanko kuvat lähteestä, niin sitä ei voi sitten tehdä. Mutta tämmöistä. Ja voidaan sitten jossain vaiheessa laittaa kommenttia, että toimiko ja kannattaako hankkia tämmöinen. Ehkä nyt voisi sanoa, että kun sieltä Kiinasta tilaa, niin ei niitä nyt niitä 1 euron tai 2 euron hintaisia heppuloita, niin ei niitä kannata sieltä oikein. Niin kannattaa ottaa 3 tai 4 euron. Niin. Kyllähän niistä näkee jo niistä kuvistakin, kun vähän zoomailee niitä kuvia, että nyt on kyllä semmoista, mä sanon Kiinan paskeeksi niitä, että mutta kun halvan tilaa, niin harvan saa. Niinhän siinä menee. Mm-hmm. Mutta ja kannattaa niitä arvosteluja lukea niistä. Joo, niitä kannattaa lukea. Se on vähän kyllä sääli, että välillä ne on semmoisella kielellä, ettei niistä tajua mitään. Mutta onneksi on Google-kääntäjä. Niinpä. Joo. Tämmöisiin muistitunnelmiin. Moi moi. Moi.